Harjoittelen tässä vaan näiden huonekalujen kasaamista. Meiltä saa nää kyllä valmiiksi koottuna. Se ettekö tarvitse itse kasata? Ei tarvitse. Enää tulee myös kotiin kuulitettuna. Vai että kotimaista? Lahdessa tehty. Lahdessa. Se melkein niin kuin kotimaista. Täysin. Todella tyylikäs. Voinko mä auttaa? Me meinattiin laittaa koko meidän keittiö ja koti uusiksi, joten kunhan tässä nyt vaan mallailen, että mikä meidän perheelle sopisi. No sitten sä oot ainakin tullut ihan oikeaan paikkaan.